Liigaman podcast, osa 10. Vastoin kaikkia todennäköisyyksiä he ovat edelleen täällä. Epäsuorana suoraan teille rakkaat höpönassut. Studiossa kotiin jäävät varamiehet Juho Manninen ja Juhani Putkonen. Tämä on Liiga Without the Map podcast. No täällähän me sitten taas Jurkkasen kanssa ollaan. Jurkka, mitä äijä nykyisellä? No mitäs tässä? Huomasin, että nykyään ei ole enää otsikkoakaan enää sulla puhevarastossa. Joo, mä jätin otsikon pois ihan sen takia, ei siitä syystä, että ne olisi keksinyt otsikkoa, vaan nyt vähennetään kaikkea, niin nyt vähennettiin sitten tähän jaksoon otsikkokin. Kyllä. Mutta tässä jaksossa meillä on vieraana erittäin erikoisen polun kautta maajoukkueeseen asti tiensä raivannut Atro Leppänen Vaasasportista. Se on kyllä jännää, otetaan Atro tuossa Arto. Tähänkin varmasti mennään vielä, palataan kun siihen. Saadaan Atro linjoille. Mutta hei, ennen kuin kysyn sulta yhtään mitään. Kysyitkin jo, että mitä äijä nykyään, niin, mutta sano vaan. Joo, ennen kuin vastaat mihinkään mitään. Niin, kaikille teille sinne rakkaat kuuntelijat, menkää ja osallistukaa NHL Vamin Instagramissa on kilpailu, josta voit voittaa itsellesi ja kaverillesi vapaa-valintaisen liigapeliin liput, niin sinne osallistumaan. Siellä on ohjeet, niin pääsette katsoa sitten oman suosikkijengin peliä oman suosikkikaverisi kanssa. Käytkö Juho osallistumassa? No totta kai, mutta eikö ollut näin, että se peli on aikaisintaan ensi viikolla, eli pari päivää tuosta, kun se julkaistaan, niin pitää olla niin sanottua tämmöistä ilmoittamista, että kun voittajat selviää, niin siitä pari päivää. Voittaja, eli yksi voittaja, kun selviää, niin hänen kanssa sitten sovitaan. Ei ole mikään hätää, että se voi olla sitten viikon tai kahden päästä, että voi sitten järkätä. Mutta samana iltana ei voi olla se peli, koska ei voikaan olla, eikä ole. Sekoitan tässä pakettia. Mutta siellä säännöt löytyy sieltä Instagramista sitten, kun puhutaan päällekkäin tässä, niin säännöt löytyy Instagramista siitä, niin käykää osallistu. Että jos vaikka Rovaniemellä on joku, tiedätkö, Ilves-fani, niin hän sitten voi järkätä reissuja ja mennä katsoa IPAn peli. Nimenomaan, mutta siis se pointti oli nimenomaan, että se peli ei voi olla samana iltana. Ei, ettei sä kerkee. Niin, mutta niin. Ei kerkee myöskään Liigan toimisto. Ei kerkeekään. Mm. Lähetänkö terkkuja toimistolle? Lähetet Tuomakselle. Terkkuja. Ja Vili. Minä laitan koko porukalle, ketä kuuntelee. Niin, ja Arnold. Jees, no niin. Mitä äijä nykyään? Ei mitään, kuule, niin semmoista vaan tässä, että kyllä tässä rupeaa jo vähän jännittää. No kyllä, varmasti jännittää. Kyllä ensi varmasti viikolla. Jännittää. No äläpä muuta. Mitä sitten ensi viikolla tapahtuu? Mitä? Rukas pipo lätkä. Rukas pipo lätkä. Myöskin, mä nyt sanon tässä vaiheessa, kun mä muuten unohan. Tosi moni on kysellyt. Siis ihan oikein, nyt on niinku oikeasti tosi olin moni tulos, kysellyt. Onko taas klassinen? No mutta siis nyt on kyselty. Iso niin, juttu. Siitä keväästä asti kaikki tietää, ketkä meidän ohjelmaa on seurannut, että NHL Vamin vitoskaudesta eteenpäin olevia jaksoja ei ole nähnyt mistään, eikä näe vielä tälläkään hetkellä. Ei lähteä siihen nyt sen enempää pureutua, että mistä on ollut kyse, mutta ratkaisu on kuitenkin vihdoin alkanut löytymään. Eli tässä alkuvuoden aikana jaksot tulevat katsottavaksi YouTubeen, eli teidän rukouksiinne on vastattu tai tullaan vastaamaan. Toihan menee sitten mun posiosioon sitten, kun ne on vihdoin niin. Ja viimein saatu kyllä. Ihmisten. Koska siinä kävi nähtäville. Sillä tavalla, että 4 jaksoa jäi kokonaan julkaisematta. Oliko 4? Oli. Joo, mä oon nähnyt ne jaksot. Ne on kyllä aika huonoja, ne 4 viimeistä. Ihan siis superhyviä. Siinä oli semmoinen sarkasmia. Oh, joo. Joo. On, mutta itse asiassa. On. Siinä on siis muun muassa Saroksen Juusen kotona, mutta ei mennä siihen nyt tässä. Käytävällä. Hei, niin, ensi viikolla lähtö. Mikä on kutina kapteeni Mannisella? Niin, rukanpipolätkä siis. Ensi viikonloppuna, viikon päästä viikonloppuna on kyllä erittäin isot odotukset. Vähän harmillinen poissaolo tai tämmöinen niin sanottu rosterista tipahtaminen sattui meille tuossa. Niin, rosterimuutos. Mutta oliko siis, ehkä virallinen selitys on siihen, että Juha-Pekka Haataja ei tänä vuonna ole meidän joukkoissa, on tämä, että hän nyt päätyy sitten tuonne Keski-Suomen ylpeyteen hieman otsikossa olleeseen joukkoissa, eli JYP. Valmentamaan, mutta niin mä itse laskisin sen kuitenkin niin, että Tourun raitin puolen uhan saapuminen joukkueeseen sai Haden sitten niin kuin luopumaan. Että mä en uskalla lähteä kilpailemaan tästä paikasta, että kumpi on se meidän ykkös raitin uhka. Niin, ehkä Hade sitten kuitenkin antoi periksi tuossa vaiheessa. Oho. Se oli silleen, että parempi tästä on niin kuin vähän silleen vähin äänin poistua Jyväskylään. Kyllä. Kulkematta Rukan kautta. Joo, koska siis viime vuonnakin sille oli jo montakin paikkaa tarjolla tuolla valmennusrintamalla, mutta ei ottanut vastaan, kun halusi pelata. Tämä ei pitänyt paikkansa. Niin kuin ei moni mene muutenkaan mikään meidän juttu pidä paikkaansa, mutta otin tuosta huikan.
Niin, no mutta Ruka, ensi viikolla siellä mennään. Tulkaa moikkaamaan kaikki ihmiset, ketä sattuu paikan päälle ja katsoo NHL Vammin pelejä. Kyllä, perjantaina on siinä puolen päivän aikaa yksi peli, sitten on illalla toinen, jota vähän... 20 yli 8 perjantai-iltana. Tota, ajatuksin odottelen sitä peliä, mutta sitten lauantai-aamuna Mäkimontu klassikko 10.20, sitä ehdottomasti kannattaa tulla katsoa varsinkin. Joo, ja mä oon hoitanut meille, Juho, ei spoilata tässä, mutta meillä on spesiaali sisääntulobiisi, kun NHL Vamma astelee askiin, niin meillä tärähtää eräs klassikkobiisi soimaan, ja itse yritän myös päästä pelaamaan kahteen vuoteen luistelun, niin teen tämmöisen yhden pelin ottelukohtaisen sopimuksen. Sitä odotellessa. Mutta hei, kauhulla. Kotoisessa liigassa, eli meidän päätuotteessa on tapahtunut. On. Mä kävin katsoa tämän surullisen kuuluisan, olin paikan päällä katsoa TPS-Kärpät pelin, kun tämä Richie siellä sitten vähän möyhenti Nurmen poikaa. Ja oli kyllä siis, täytyy sanoa, me oltiin vielä siinä päässä katsomassa, oli aika lähellä, kun se tapahtui, niin siis täytyy sanoa, että teki pahaa. Niin kuin katsoa, että toisella kypärää ja sä myllyt, ja sitten se tuomari ei mennyt siihen väliin, ja katsoi siitä vierestä, ja se vaan takoo sitä, niin oli jotenkin niin kuin vaan, oli outo. Oli semmoinen, että mitä helvettiä nyt tapahtuu. Siinähän käsittääkseni oli Markus Nurmi onnistunut koko peliajan aika hyvin härnäämään, ja tästä oli jonkinnäköistä spekulaatiota myös, että siinä olisi tätä viimeistä tilttausta ennen, niin toi Nurmi näpäyttänyt mailalla kasseille. Mä yritin sitä selata tai kelailla sitä videopätkää. Oho. Ja se ei niin kuin näy siinä selvästi, mutta sitä semmoistakin spekulaatiota tuolla on ollut ja se, miten hän niin kuin omassa vastineessaan nyt, kun Richie sitten tästä avasi sanaisen arkkunsa, niin sehän vähän niin kuin vähätteli sitä ja sanoi, että oli koko pelin ajan tullut ja sitten vielä teki semmoisen raukkamaisen teon siinä. Niin se ehkä vähän, en sano, että puolustelisin, mutta se selittäisi sitä niin totaalista niin kuin tilttaamista, että jos sulla on tullut siinä kohtaa, niin kuin, että se näppää vielä kasseille. Mutta siitä huolimatta niin ehdottomasti aivan järjetöntä, vaikkei hanskaa siinä tippunutkaan, niin toisella ei ole kypärää ja ei missään nimessä kuulu asiaa. Ja ihan asianmukainen sanktio siitä tuli. Mennään Nick Richin hankintaan ja hänen otteisiinsa vielä tuossa ehkä vähän myöhemmin uudestaan. Liiga Without the Map podcast. Pyramidin pohjalla se raha lepää. Nyt on nimittäin semmoinen, että nyt rupeaa Saipalla olemaan kiire. On ne kaksi voittoa. Mieti, kaksi voittoa. Siis ei saisi niin kuin mä oon sanonut, että Saipalle naureskelu ei ole. Ei vaan se on ollut musta listallakin. Mutta onhan tuo nyt niinku ihan vitsi. Mä oon siis sitä mieltä, että Saipa tulee ilmoittaa jossain kohtaa, että ne ei hae enää lisenssiä ensi vuodelle. Ihan oikeasti, tuo on niin kauheata paskaa, että eihän toi... Mieti, niinku... jos tuplataan sun pisteet, niin sä oot silti viimeinen. Toi on ihan käsittämätöntä, mutta tämähän tämä oli. Tämä on ollut kaikkien tiedossa, että ei sinänsä, mutta halusin vaan keventää tunnelmaa, että siellä kannattaa nyt Lappeenrannassa ruveta pikkuhiljaa pelaamaan, jos meinaisi vielä niin kuin vaikka, no et sehän tuosta enää mihinkään pääse, että toisaalta niin ehkä se olisi ihan se ja Mikkeli, mitä sinä tehdään. Kyllä, nostetaan vielä tässä, niin Jesse Joensuu, S-ikoni, ilmoitti, että tähän se päättyy. Luuletko, että käy niin kuin Konna Kontiolalla, että päättyy, mutta ei päätykään, kun tulee sitten yhtäkkiä niin Lukon riveissä takaisin? No, siis eihän näistä nyt ikinä tiedä. Musta tuntuu, että Jesse on kuitenkin sen verran jämpti kaveri, että ei se niin kuin ilmoittaisi, jos se ei siinä olisi. Ei. Kyllä. Mutta siis onko se tässä vai pelaako se kauden loppuun? Kuitenkin? Siis pelaa tämän kauden loppuun. Ja ehkä vähän siis... ensi kaudestakin. ehkä ensi kevään sitten. Niin. Joo, mutta kyllä Jesse Joensuu on semmoinen persoona, että ikävä tulloo. Mulla on täällä, saanko nostaa mun oman, mä tiedän, että tätä on tosi moni kuulija sillä miettinyt, että missä keskustelu ja tilanne velloo tässä niin Maalipörssissä. Joo, nostaa. Niin mä nostan täältä Maalipörssistä nyt semmoisen, että täällä on top 10. Joo. Niin kaksi pelaajaa top 10:stä nimi päättyy NEN. Siellä on 8, ketkä ei ole 10:stä NEN. Ai mä voin luetella ne. Repo, Marten, Lööke, Halloran, Koditek, Suomi, Nyyman, Puistola.
Siis mä voin luetella. Toi on semmoinen, toi ei niinku, mä en vaan pääse tästä yli. Tuossa kun laskuri meni, niin kuuntelu loppu 70% kuuntelijoista, niin loppu tuohon. Meinaatko, että siinäkö se droppasi? Tuohonko ne taas meni nyt tuohon neljän ja minä homma. Tulen menemään tähän, koska, mutta sitten siellä on kuitenkin Turunen Teemu ykkösenä ja tota niin, Koivunen Ville 15 kuudentena taitaa olla, mutta siis toi on mielenkiintoinen. Niin kuin mä puhun, kannattaa kaivaa se jakso ja siellä spekuloidaan jossain enemmän. Joo. Mutta toi on se, millä sä nykyään pärjäät. Kyllä, kyllä. Sukunimi. Teemu Turunen on laadukas jääkiekkoilija. On helvetin, joo, ei sitä, mutta sen takia me ei niinku ollakaan enää missään, kun meillä on ne. Niin, just joo. Et sekin aivan meni meiltä. Mutta ei mulla muuta, mä vaattelin tuommoisen. Piste pörssistä. Mm? Oula Palve siellä kärjessä. Liekittää. Ja Eemeli Suomi. Elikkä nää, no, Jypissä on ollut aika myrskyisää tässä viime aikoina, mennään siihenkin kohta, mutta Ilveksen pojat ottanut tuolta tuon kärkipaikat siellä. Aika pitkään nimittäin oli toi 3 ensimmäistä oli jyppiläisiä. Elikkä, no toki siellä nyt turkulainen edelleen 2 pistettä käreistä, että ei se niinku Jani Kuki vaan muutaman pisteen päässä. Ja Gardiner siellä kaikki ne top 10 edelleen, mutta vähän hiipunut siitä ihan käreistä. Ja Ilves jyrää. Ilves jyrää, ja sen verran mä nostan vielä, kun tuossa osutaan 1, 2, 3. Jori Lehterä on pistepörssi siellä 5. Kävin kattoon lauantaina IFK-Jukurit-peliin, ja siitä pitää nyt antaa posiosio ulkopuolella tässä heti posio. Oli muuten hyvä meininki Nordiksella, ja mielettömän viihdyttävä peli. Joo, ja Jorkka 4-3 voitti jatkoajalla. IFK Jorkka syötti kaikki maalit. Mm. Ei, kun teki yhden teki. Eli teki 1+3, ja sitten tämä uusi, tämä Marttel, ei Marttel, kun tämä... Tässä se on Marttel se? Onko se Marttel? No, en mä muista, mutta siis... Ei se, mutta voi se ollakin, mutta siis aivan jäätäväs kone. Siis ihan hirveä, ihan jäätäväs kone, mutta on, hyvin se painaa sit pointilta ylivoimalla Jorkka tarjoille, niin siitä on kiva lapioida, niin oli hieno. Ja sitten Jukurit 8 sekuntia ennen loppua tasoihin väkisin vääntämällä ja sitten jatkoajalla. Harmillinen tappio meille mikkeliläisille, mutta niin kuin sanoin, niin... Oli hieno peli jälleen kerran olla katsomassa. Kyllä siellä viihtyy. No kyllä. Menkää katsomaan pelejä. Kyllä, livenä jääkiekko parasta. Ja tuosta pakko nostaa vielä pieni erikoispistemerkintä tuonne. Niin Levjin Antonilla kuitenkin vaan 32 ottelua ja 40 pistettä. Eli piste per peli keskiarvolla niin taitaa olla kädessä. Se on juurikin näin. Se on... Kenen veikkaat voittavan pistepörssin nyt, jos tässä lähdetään? Se oli Vincent Marleau. Niin Marttel, eihän se Marttel ollut kuin Marleau. Vincent Marleau. Ei Marttel. Mulla oli pakko Arto, käydä. Arto, näitä tuota, nyt on. Onhan näitä, kato. Mitä veikkaan? Niin, että kuka voittaa pistepörssin? Niko Huhtanen. Ei tuu. Mutta on hyvin pelannut hänkin. No kuka voittaa pistepörssin? Mä vedin vähän himaan päin. Kyllä mä sanoin, että se on toi... Levtsi. Levtsi tai Palve. Jompikumpi niistä. Jerrykin voi olla lähellä. Niin ja Suomeen. Saa pelata. Niin ja luetellaan nyt kaikki pelaajat tässä. Noniin, mennäänkö? Mutta yksi piste pisteisiin liittyvä asia, niin pakkohan se nyt on täältä. Ootan nyt hetki, mä tuosta nopeasti vielä otan. Elikkä missä meidän Tinke? Joo, katoppa Tinken tilanne. Ai jumalauta, tiedätkö, nyt Tinkellä laahaa pahasti. Laaha eikä. No pahasti, 28 peliä, 21 pistettä. Me siis... ei ole muuten laitettu sille viestiä. Mehän viimeksi puhuttiin, että Tinkelle, Tinke Watch, niin sille pitäisi laittaa sille viestiä. Joo, toi, eihän toi niinku, nyt ei ole sillä seinälläkään. Mutta siis kaikkia pelejä ei ole pelannut, ja siellä on varmaan siis, nyt pakko sanoa, että en muista, mutta ollut ilmeisesti jotain pikkuloukkiakin, niin onko, vaivaako edelleen, kun ei ole tehoja noin paljon tullut. Mahdollinen. Ja hei, semmoinen siirtouutinen tipahti. Jukureiden sentteri Otto Mäkinen siirtyy Jyppiin. Nyt näitä rupeaa tulemaan pikkuhiljaa. Niin, eikö Jyppi tässä Niin, nämä ilmoittiin. Voi ja pikkusen niin kuin antaa sitten tuolla taas, mennään siihen taas kohta, niin mutta että fanien tekemässä tiedotteessa luki, että Jypissä on jälleen kohta imua. Joo, no nyt se on. No mut katsotaan sitä sitten, jos se löytyy jommalta kummalta listalta tuo Jyväskylän Jypin tilanne. No listoista puheella, mennäänkö posi-osioon? No mennäänkö posi-osioon? Mennään. Ootas nyt, toivottavasti se on toi nappi. Mm. Rakkaat kuulijat, tämä on aurinkoinen, iloinen, elämänmakuinen, riemukas ja äärettömän herkkä. Putkolan posi-osio.
Oi, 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 oi. Ihana kuunnella noita sulosointuja. Melkein tekisi mieli vaan jäädä tähän vellomaan niihin. Mutta ei vellota niihin, mennään posiosioon. Ja lähdetään tällä klassikolla plus-minus-tilasto. Ei varmasti yllätä ketään, Otto Leskinen plus 20, mutta siellä kuulee ruven hengittää jo hyvin niskaan. Atte Ohtomaa plus 18. Atte Ohtomaa on itse asiassa tulessa. Ollut hyvässä liekissä, tehnyt maalejakin aika monta ja pisteitä nyt, että kyllä siellä Atte tulee. Atte ei ole niin sanottu menneen talven lumia laisinkaan. Ei ole. Ja tosiaan Otolla on hyvä rani, että tässä ei ole ketään muuta ollutkaan vielä. Ehkä olisi kiva saada semmoinen vaihtuvuus. Eikö siellä ne Ilveksen jätket ole kans aika lähellä? Oo, mutta mulla on vaan tää top 2. On ne vaan. Okay. Hei, seuraava posi. Juha Jatkola, Kalpa. Aivan järjetön. Kyllä. Häh? No on se maali vähillä yhteen peliin aika hyvin. Aika törkeä hyvin. Katoitko, oli hieno skode. Siis katoin jonkun highlightin. Somesta highlightit. Se oli ihan niin, niin keskessä kuin voi olla sitten. Nyt jos olisi taputusnappi, ne laittaisin sieltä, mutta ei, meillä ei taida olla taputusnappi. Siis Juha Jatkola, iso posi. Niin voihan me itsekin taputtaa, joo. Totta. Sitten mä olin merkannut tänne HIFK-Jukurit-peliä, että oli viihdyttävä enää, mutta sen mä äsken tuossa jo kerkesin höpistä. Joo, läpi. Ja me aika monta kertaa nyt sattuneesta syystä, kun asutaan täällä PK-seudulla, niin nimenomaan noita HIFKin pelejä käyty katsomassa paikan päällä, niin et varmasti monessa muussakin paikkaa, mutta tänä kaudella niin ollaan jouduttu, eli päästy nostaa aika monta kertaa esiin toi nimenomaan, että viihdyttävyyttä on olemassa tuolla. Että halleille ja halleille vielä kerran kaikki. Kyllä, areenoille. Ja pääsin kokemaan tämän lauantain pelin jälkeen, IFK:n pelin jälkeen, kun HIFK voittaa pelin, niin siellä avataan semmoinen juomakaappi, ja sieltä saa vitosella, kun oli eurolla. Oliko se jopa eurolla? Ainakin silloin joskus sä sanoit, että eurolla. Se oli varmasti se eurolla. Niin vähemmän kuin vitonen. Kyllä se oli varmaan eurolla. Parikan Mikaan kaltiin pelissä Mikalle terkkoja, niin sitten siihen kerkesi tulla niin iso jono, että ei jääty sitten jonottaa sitä euron kaljaa. Se varmaan oli se euro. Mutta kyllä se varmaan oli sitten euron, mutta niin tämäkin tapahtuma tuli nähtyä. Se oli hieno, siellä oli semmoinen laskuri, iso laskuri lähtee rullaamaan seinällä siellä hallilla. Se on hienosti tehty. No niin, mitä sitten? Sitten mulla oli tämmönen Huhtanen Jormakka kaksikko Mikkelistä. Pojat oli tehnyt tämmöisen vähän erikoisen pelipäivän lounaan, kun oli Jantta kysyi haastattelussa, että miten se oli valmistauduttu peliin, kun kulki niin hyvin, niin Huhtanen kertoi siinä, että joo, että käytiin Jormakankaan vähän erilainen lounas. Vedettiin siipiä, lehtipihvit ja lohkoperunoita. Se oli kyllä aikamoinen, ei ehkä ihan se. Siis ja Antto Alkiohasi repes, et sä urheilijana voi. Mutta siis mun mielestä siivet, lehtipihvi ja lohkoperunat vois olla uusi pelipäivän pasta. No vois. Vois, siis kuulostaa todella hyvältä. Ja sitten tolleen Ilves kaatuu 4-2, niin eihän tossa ole mitään. Ja ainoa niin oli kyllä maha ollut vähän turvoksissa koko ottelun ajan, kommentoi Huhtanen, mutta mutta nälkää jäi pisteiden valossa vasta. Sitten ihan lopussa niin tuli se niin kuin maha täyteen. Kyllikki. Sitten mä annan kurinpidolle posia. Ville Uusitalo. Niitähän haukutaan aina. Niinhän niitä haukutaan. Minä annan nyt posia ihan niin kuin tälle itseltäni, että jämäkät tuomiot, Ritsi 8 peliä ja Glendening veti Kovartsikkiä Mikkelissä, niin 5 peliä. Mm-hmm. Veti semmoisella viikata iskulla tuohon ranteeseen. Näin senkin. Oli törki. Joo, mutta eikö ollut hyvät niin kuin linjassa. Joo. Mun mielestä linjassa. Joo, ja siis ehdottomasti varsinkin tuo just toi Ritsiin, niin kuin, että sitä näytetään heti, että jos sä niin alat sekoilemaan, niin kyllä sitä kakkua tulee. Ja, kyllä. Ja että siitä joku 3 peliä olisi ollut mun mielestä vähän liian vähän. Ois. Mä oon ihan samaa mieltä. Se oli hyvä. Se oli posia. Kyllä. Sitten mä annan tämmöisen, en tiedä olitko tietoinen, mutta jatkoajan keskustelupalstoilla, niin meillä on siellä oma topiikki. Joku on avannut sinne meille yleinen jääkiekkokeskustelu. No. Siellä on kaikista podcasteista, kaikista mahdollista, niin siellä on nyt Liigavan podcastilla joku tehnyt oman tämmöisen niin kuin avauksen, langan niin sanotusti. Nonne. Siinä oli 4 kirjoittanut. Se oli 4 kirjoitusta, niin mun on pakko antaa posia tämmöiselle nimimerkille, kuin Burekovski. Jep. Burekovski kirjoitti näin, että jotenkin itseä jo pidemmän aikaa ärsyttänyt Putkola ja Manninen kaksikko, mutta
jostain syystä aina kuitenkin palannut katsomaan kautta kuuntelemaan NHL Vamia tai tätä podcastia. Eli kai sitten kuitenkin salaa tykkään. Aika hyvä. Siis jopa pystyy itse samaistumaan tuohon, koska niin itsekin, että ei saatana, että mitä tämä paska taas kerran on. Ja sitten yhtäkkiä huomaa itsekin, että täällä sitä taas ollaan. Ja aina välillä niin onnistutaan jopa kuitenkin tekemään semmoista niin hyvääkin sieltä. Esimerkiksi just nämä Hovisen ja Markkulan haastattelut, niin erittäin hyviä. Ja tota, näin. Ja ei, mutta tuommoinen rehellinen. Joo, ja mä pidin, tuossa oli vähän samaa kuin vaikka tämä klassikko, kun Nykäsen Matilta kysyttiin aikana, että no oliko siellä ollut alkoholia mukana ollenkaan, niin Matti oli vastannut, että ehkä ei ole ollut. Pidän. No ja Nykäsen Matti aina kun nostetaan siis, esiin, niin aina hyvä. Ai että rest in peace posiosion matsoni, mutta semmoiset oli tämän viikon Juhanin posiosion posiaiheet, posiot. No olihan siinä sitä sillain, kyllä. Mä en nyt enää muista, että mihin me oltiin menossa seuraavana, mutta mennään vaikka tuosta. Maailmassa on epäkohtia. Kun Hannu Karpo ei niihin enää puutu. Jonkun on nostettava kissa ja pari muutakin eläintä pöydälle. Tämä on Mannisen musta lista. Musta lista. Joo. Lista. Nonni. Mun mielestä toi on hauska, kun mä teen ton nykyään aina. On. Tosi ei susta se on. Se on mä näen sun meneekö toi musta? Minä näen ton sun silmistä, että toi ei ole sinun mielestä hauskaa. No, mutta ei se mua ärsytäkään ihan oikeasti. Mutta tuota, niin mustalla listalla, niin ihan pakko se on nyt nostaa näiden kaikki. Tää ei ole mikään uusi uutinen eikä silleen, mutta toi Nick Ritchin hankinta. Mm. Että tota, kyllähän mies ei, siis mä silloin epäilin sitä heti. Mutta tuossa yksi kaveri itse asiassa nosti hyvin esille sen, että jos tuommoisella CV:llä oleva pelaaja on vapailla markkinoilla, niin tavallaan kyllähän sit pitäisi, että jotainhan silloin on niinku, tavallaan vähän koira haudattuna. Se on liian hyvä ollakseen totta, koska se kaveri kuitenkin viime kaudella veti vielä NRissä ihan täyden kauan. Nyt se ei tänä vuonna sitten St. Louisissa oli tryoutilla, ei saanut sopparia. Niin siis mitä se on saanut aikaan? Hyvä pointti. Niin kuin, ikävä kyllä, niin kuin kaikki nähty ne, että jo pienessä tilassa maali edusti. Oli se Bostonissa, se oli ylivoimalla maskimiehenä aikoinaan todella hyvä. Mutta just tämä, mitä itsekin epäilin silloin heti alkuun, isossa kaukalossa mitä käyttöä niillä sen vahvuuksilla, niin aika vähin on jäänyt. Sitten vielä tuommoinen, niin seuraavan kerran Askissa helmikuussa. Joo. Niin, et, no, mutta ei sitten sen enempää. Mä vaan kysyn, mä kysyn sulle tähän liittyen. Mitä sä luulet, nähdäänkö me Richie kauden loppuun asti Kärpissä? Todella vaikea. Siis tuo Kärpät on ollut, tässä on tapahtunut niin monia muuveja joka suuntaan ja poukkoiltu ja näin päin pois, että on todella vaikea nyt sitten nähdä tonkaan saralta. Ja siis sinällään, koska mä niinku Mikko Myllykoskeesta mulla on semmoinen kuva, että hän on niinku pätevä ja fiksu tyyppi ja näin päin pois käsittääkseni. Hän on kuitenkin nyt jo Myllykosken hankintoja. Ja sitten mutta mitä siellä Kärpissä on tapahtunut tämän viimeisen parin vuoden aikana, niin on kyllä niin paljon kaiken näköistä, että jotenkin tuntuu, että onko se suunta nyt sitten vieläkään ihan selvillä ja näin. Niin, mutta en tiedä. Jännä nähdä. En osaa sanoa, että nähdäänkö, en osaa sanoa, että mikä sitten on hänen paikkansa tuolla joukkueessa, jos nähdään, mutta tota. Niin joo, tiedätkö, vaikka on kova playoff-pelaaja. No niin, ei sitä tiedä, siis olisi todella hieno nähdä. Sankarin viitteen ratkoa monta peliä playeria. Olisi todella hieno nähdä, tiedätkö, nythän sillä on aikaa tuossa kuitenkin laittaa itsensä no, niin tutkan alla kuntoon. Niin, just pystyy nyt treenaamaan. Siis en tiedä. Pitäisi kysellä tuolta Oulusta, että onko se treenannut vai onko se no samalla, kun saadaan havumääntumaa linjoille tuossa, niin ehkä sitten voidaan kysellä, että tuleeko sieltä sitten tämmöinen. Koska, no niin kuin sanoin, parhaimmilla voi olla sitten oikeasti hyväkin. Sitten toisena totta kai tämä Jypin, voi herra, siis. mä oon Speechless. Siis en mä tiedä. Siis toi kun luuli jo, että se loppui jo tohon, että nyt laitettiin pihalle noi
Rautakorpi ja Nemo, niin en mä tiedä, kun tää jatkuu vaan. Niin. Nyt tulee tää, että faniryhmät. Faniryhmät tiedottaa. Oh, annetaan vapaat kädet sanoa, mitä tästä niinku, että no joo. Joo joo, en tiedä. No, ehkä Juha-Pekka Haataja pistää kaiken siellä ruotuun, mutta on tuossa, niin kuin, tiedätkö, kapteeni ilmoittaa. Siis tuossa on niin paljon kaiken näköistä, että täytyy sanoa, että jälleen kerran niin toivon, että siellä hommat selkeytyy, mutta pahasti näyttää, että sielläkin niin kuin... Niin, kyllä siinä oli aika klassikko se, kun uusi coachi tuli siihen ja ensimmäisenä ilmoitti täällä, että nyt täällä ruvetaan pitää hauskaa, että nyt täällä on niin kuin, että meidän joukkue lähtee siitä, että kaikilla on täällä hauskaa. No nyt otettu 7 peliä putkeen dunkkuun, kai jengi on silleen, että 2-3 pelin jälkeen, että onko tämä nyt vielä hauskaa, sitten sekin lähtee elämään omaa elämää, kun sä heität tommosen kommentin, tiedätkö, että sun filosofia on se, että nyt vaan pidetään hauskaa täällä joukkueen kanssa. Sen jälkeen sä heität sun johtavat pelaajat bussi alle lehdistötilaisuudessa, sanot, että muista miten se media edustaja kysyy siinä jotenkin, että no mitä tälle pitäisi tehdä tai mikä auttaisi näitä pelaajia tänne, niin se sanoi, että no tämmöinen asia tai tavara on olemassa kuin peili. Että todella raflaavastihan se on vetänyt tuossa ja heitellyt jengiä bussi alle, niin joo, en mä tiedä, niin että voitaks sillä sen kopin sit sun puolelle, en tiedä, en usko, mutta niin kuin sanoin, niin... Niin, siis se, että heität median eessä... Sun joo. Siis se, että siellä kopissa... Niin sähän saat, siellähän niin, sä saat huutaa. Toi, että heität median eessä, niin... Ja sit se oli vielä mielenkiintoinen, että se nimeltä luetteli nämä alaketjujen jätkät, joku 4-5 jätkää nimeltä, että nämä jättää kaikkensa tänne kentälle, mutta sitten tämä toinen puolisko, mitkä ei jätä. Joo, niin tuossa on kyllä se on vaarallisilla vesillä, kyllä, ollaan tuossakin, ollaan, mutta... ollaan. Ja se on varmasti näkynyt nyt tuossa tuloksessa, 7 tappio putkeen. Niin, koska nehän kuitenkin oli ihan niin kuin menossa parempaa suuntaan niin tuossa, että jos viime kausi olikin farsin, tämä on käyty parin kertaa. Ja itse asiassa mun on pakko sanoa tähän, Jukka Rautakorpi oli keskisuomalaisessa antanut hyvän lausunnon, oli kommentoinut näin, että oli sanonut, että en halua lähteä vastapallokeskusteluun median välityksellä, sillä nykyinen joukkue tarvitsee kaiken tuen, mikä saatavilla on. Sen voin kuitenkin sanoa, että toivottavasti Jypiin löytyy jatkossa sellainen arvomaailma, mikä edesauttaa ja arvostaa riittävästi urheilua ja valmentamista. Sitä toivon koko sydämestäni. Niin todella tyylikkäästi sanottu Jukalta. Ja kyllähän toi nyt kertoo, että se on siellä ylällä se ongelma, jossa että Jypiin pitää löytyä semmoinen arvomaailma, mikä arvostaa riittävästi urheilua ja valmentamista. Niin sehän on ihan... suoraan Seppäset, Viitaset, nää, niin ketä siellä on, että siellä on niin kuin ainakin Rautakorven näkemyksen mukaan niin ollut se ongelma. Joo, ja sitten taas niin, tämä viestinnällinen aspekti, joka ei ole helppo missään nimessä, mutta siihen, että sä vaan niin kuin voit tehdä tolleen, että annetaan nyt faniryhmän niin kuin tiedottaa seuran puolesta. Se oli tavallaan, ihan... niin kuin vaikka eihän seurasta, mutta että on sanottu, että sen kuppaatte vaan mitä vaan julki. Eli että me ei aiota tiedottaa mitään, mutta pistäkääpä tämmöinen. Niin toihan niin kuin ihan käsittämätöntä paskaa rehellisesti, että se noin vaan voi tehdä. Se oli kyllä outo. Mäkin luin sen. Ammattilaissarja, missä pitäisi... Mä taisin sen vielä lukea ja lähettää sulle, kun sä et äksää käytä, niin screenit siitä, niin kyllä mäkin oli silleen, että hetkinen, että tää tulee nyt täältä rumpuryhmältä vai... Hurrikaani sydän vai mikä, tämä oli tämä faniryhmä, mikä sen oli laittanut pihalle, ja sen voi jokainen käydä lukemassa, mutta oli niin kuin, kyllä, oli erikoista. Kyllä. Mutta tästä itse asiassa aasisiltana, tämä ei sinällään ole mustaa listaa enää, mutta pongasit juuri tuossa uutisen, että tähän viestintään kun liittyy, että HCTPS etsii mediatuottajaa. Oletko sinä etsimämme viestinnän moniosaaja? Eli TPS hakee tämmöisellä heidän verkkosivuilta löytyy tämmöinen uutinen, että he hakee, ja tässä on tehtävän kuvaus, valo- ja videokuvaus, editointi, tuotantojen suunnittelu, otteluiden ja joukkueen arjen seuraaminen ja siitä viestiminen, otteluennakoiden ja raporttien artikkeleiden sekä markkinointitekstien kirjoittaminen, seuran sosiaalisen median kanavien päivittäminen, median yhteyshenkilönä toimiminen. Tässä on aika järjetön määrä niin kuin työtä. Elikkä äkkiseltään, jos ajattelee, että tämmöisen niin kuin Suomen johtavassa jääkiekkosarjassa toimivan seuran, elikkä HCTPS, joka on siis yksi isoimmista seuroista koko Suomen maassa,
niin mitä me tuossa laskettiin tätä, että mitä kaikkea tähän kuuluu tähän työn kuvaan. Niin, mitä vaaditaan, jos se on yhdelle ihmiselle, niin se on. Se, että tämä niin äkkiseltä, jos sä mietit, niin sehän se pitäisi olla, niin kuin, siis tämä on niin kuin, että he hakee mediatiimiä. Mm. Eli kolme, siis mitä me nyt niin äkkiseltään laskettiin, niin vähintään semmoisen kolmen hengen tiimi, mikä pystyisi tehdä, kun sun pitää tehdä videotuotanto, kuvat, editoinnit, joukkueen arjen seuraaminen niin, ja siitä viestiminen, ottelu ennakoiden ja raportteet, artikkelit, sosiaalisen median kanavien päivittäminen ja median yhteishenkilö, niin siis kolmen hengen tiimiä, niin olisi kiinnostava tietää, että paljonhan on niinku budjetoinut tähän. Niin ja just se, että haetaanko, että onko siellä jo joku tiimi, että onko tämä niin vahvistus, että jos toi on yhden ihmisen homma, niin mä sanoin, että se olisi 2 viikkoa burnout. No ihan siis, ihan älytön, mutta tota. Mutta tosiaan, kun me ei sitten taas tiedetä enempää. Me ei enempää, tiedetä, mutta siis tämä on ihan mielenkiintoinen, koska tässä ei ole mitään vikaa, tämä on hienosti laadittu tämä, mutta että kun tässä haetaan yhtä, mun käsittääkseni tässä niin, haetaan yhtä. Toivottavasti tässä haetaan useampaa tai vaikka tiimiä tai jotain firmaa, joka voisi hoitaa tämän koko just homman. Näin. Koska niin kuin äkkiseltään laskettuna niin kolmen ihmisen, täys kolmen ammattilaisen tiimi, tai vähintään 2 ammattilaista kyllä, ja yksi niin kuin tämmönen, niin kuin tuore valmistunut tyyppi, koska tässä pitää osata. Odotamme sinulta ahkeruutta, vastuunkantoa sekä oma-aloitteisuutta, aiempaa kokemusta viestinnän työtehtämistä, kokemusta valo- ja videokuvaamisesta, sosiaalisen median eri kanavien tuntemusta, Adobe Photoshop, Lightroom sekä Premiere-ohjelmien osaamista, myös muiden vastaavien kuvan käsittely ja editointi- ja jälkituotanto-ohjelmien käyttö on mahdollista. Niin mulla on vähän semmoinen pelko, että tässä niinku ajatellaan, että yksi ihminen pystyy, eli niinku ymmärrys tämän niinku alan haasteista ja kuinka paljon ottaa, vaikka se olisi kuin päällikkö tekemään näitä juttuja. Ei riitä tunnit. Niin. Varsinkin sitten, kun sä teet, ja sitten kun sä oot ammattilainen, sä teet helvetin hyvin sen, niin ei sul riitä tunnit tohon. Ei toi niinku ihan. Ei, siis se just, että mä pelkään, että tässä ei niinku ihan ymmärretä, että kuinka paljon toi vaatii työtä. Että yksi ihminen ei yksinkertaisesti aika riitä, vaikka sä tekis nuo kaikki niinku helvetin hyvin. Mm. Mutta, eli, tää on samalla myös mainos. Kaikille niin media-alan osaajille, hakekaa tuota paikkaa ja toivokaa, että sieltä saatte hyvän duunin, koska toivottavasti tuossa on niin kuin Tepsilläkin kuitenkin sitä rahaa on, niin pitäisi ymmärtää myös tuohon panostaa, koska just se on tänä päivänä tärkein, tai yksi tärkeimpiä, että kanavia, sun viestintä niin, on kyllä, kyllä. Että semmoista, mutta hei, otetaanko tässä kohtaa sisään erittäin mielenkiintoisen kaavan kautta parrasvaloihin pärähtänyt Atro Leppänen? Ei. Oteet. Moro. Atro Leppänen, hyvää päivää. Mitä äijä nykyisellä? No mitäs tässä lounan jälkeinen huili? Joo, täällä on tosiaan Putkonen ja Manninen Liikavan podarista. Terve. Moro. Hei, mun on ihan pakko kysyä ihan tähän kärkeen tuosta sun nimestä, Atro. Et onko niinku yhtään hankaloittanut elämää? Et moni voisi vaikka niinku Artoksi voisin kuvitella, että on väännetty, niin miten tämmöinen? Kyllä sitä vieläkin kuulee, että välillä se vähän saattaa Artoksi mennä, mutta ihan hyvin ollaan selvitty. Joo, kun Manninenkin se heitti jo tuossa pari kertaa tuossa meidän jaksossa, kun pohjustettiin. Hei, miten, jos Arto-nimi on, niin aika moni sanoi, että lempinimi on sitten Artsi, niin miten Atrosta vääntyy lempinimi? Vai onko vääntynyt? En mä tiedä, ei siitä varmaan. Lepi on varmaan ollut, mutta se tulee sukunimestä enemmän, no Ati kanssa, että kai ei varmaan semmoista niin kuin se monimutkaisempaa tuu. No Ati on hyvä, lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Se on hyvä. Kyllä. Hei, sä kun oot ensimmäistä kertaa meidän ohjelmissa tässä nyt vieraana, niin lähdetään tuommoisilla klassikko, meidän NHL-vam klassikko kyssäreillä liikkeelle, niin Juhani, rupeepa tiputtelee sieltä. Joo. Ati, mikä on äijän lempipizza? Kinkku, ananas, aurajuusto, salami. Ostan. On hyvä. Siihen oli toi, niinku, aika monellahan se on se ihan perus kinkku, ananas, aurajuusto, joka on tietenkin aurajuusto itselle ehkä vähän no-no, mutta tuossa oli tuommoinen pieni bonus, oli täräytetty salami sinne, että saa vähän lisää lihaa luiden ympärille. Totta. Kuka on kuuluisin henkilö, kenen puhelinnumero sulta löytyy?
varmaan Jukka Jalonen tai Risto Duff. Aika hyvä. Mä olisin veikon, että äijä sanoo Risto Duff. Niin, mutta nyt on Jukankin niin. Numero. Jukankin numero. Mennään siihen tuossa vähän myöhemmin. Miten sitten mennään vähän näihin varusteisiin? Juhanilla saattaa tuo järjestys olla tulla eri, mutta montako mailaa menee kaudessa? No mulla menee varmaan aika vähän. No mä ymmärrän tuon sun taustan takia, koska kakkosdivarissa ei varmaan hirveän paljon ollut varaa mennä mailoja. No ei ollut, ei ollut. Siellä väädettiin loppuun asti. Ehkä silleen hajalle menee ehkä varmaan 10. Tämä on varmaan ennätys, onko? On, mutta se kato parin vuoden päästä, kun kysytään, niin on ihan eri tilanne, mutta kysyn Juhani seuraava. Joo, täällä seuraavana, että mikä on sun erikoisin rutiini, tai ootko se semmoinen, että onko sun rutiineita, vaikka puhutaan pelipäivästä ja näin, niin ootko se rutiinoitunut ihminen? No ei mun nyt semmoisia ehkä taikauskoisia settejä ole hirveästi, mutta kyllä mä nyt jotenkin jollain tyylillä teen, mutta ehkä hallille, kun menen, niin koitan yhden shakkipelin voittaa netissä. Oho! Jaa, kato pääkuntoon. Checkmate. Kyllä, kyllä. Mites jos joutuisit lähteä tosi-TV-ohjelmaan, niin missä tosi-TV-ohjelmassa me nähtäisiin äi? Amazing Race. Klassikko. Se varmaan alkaa tulla tässä, kun se oli nyt vasta eka kertaa. Niin Suomi-versio. Niin Suomi-versio, niin se voi olla, että kato, alkaa enemmän tulla siitä. Mites sitten äijän vaiherikkaasta, jo tähän mennessä vaiherikkaasta elämästä tehtäisiin elokuvaa, niin kuka näyttelisi Aattero Leppästä? Ryan Gosling. Ja se tuli nopeilla. Kyllä, kyllä. Tuleeko katsottua paljon leffoja? No vähän vähemmän nykyään. Kyllä sitä ehkä aikaisemmin on tullut, mutta ehkä kesämatkoilla tulee, varsinkin pelien jälkeen tulee ehkä joku ajanviete elokuva katsottu, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Leffos silloin tällöin käy ihan fiiliksen vuosi, mutta jonkin verran. Mites nyt kun tuli toi bussimatkat tuossa, niin kuulutko korttirinkiin, tai ootko päässyt nyt sportissa korttirinkiin, vai onko siellä yleensäkään korttirinkiä? No, ei taida oikein olla, että ei ole ihan hirveästi pelureita ja niin paljon noita ulkkareita, niin siellä ei taida hirveästi olla pelaajia. Et miten olen ymmärtänyt, niin ei ole korttirinkin pyöriä. En mä kyllä itsekään ole ikinä pelannut. Ai, kaikki on pilalla. Nuoriso on pilalla. Hei, viimeinen NHL vaan tämmöinen klassikko kyssäri, niin kuka on sun lempiurheilija kautta aikojen lempiurheilija? Saa laji kuin laji. Vai niin? Tuleeko seurattua paljon niin kuin urheilua? Kyllä, no varmaan ehkä eniten tälleen tulee seurattua noita hiihtolajeja. Mutta lempiurheilija, niin ehkä Kaisa Mäkäräinen. Aika hyvä. Joo, kyllä. Joo, ja tommonen niin kuin yllättävä. Kyllä. Pidän. Joo, sympaattinen persona ja erittäin kova kilpailija. Hei, mennään nyt sitten pikkaaseen tohon sun erittäin mielenkiintoiseen urapolkuun. Elikkä sä oot KPK:n kasvattaja. Niin miten Aatro Leppänen päätyy jääkiekon pari? No varmaan ihan sille, että kaikki futis tuli pelattua jo aikaisemmin, joskus varmaan 3-4-vuotiaasta asti. Et sitten suht pieni niinku paikkakunta, niin sitten kaikki suuri osa kavereista sitten alkoi pelaa lätkää. Niin sitten siinä muistaakseni, olisiko ekaluokalla alkanut pelaa. Et siinä vaiheessa sitten vähän kaikkien kavereiden mukana sitä sitten hyppäsi sinne. Et alkuun oli vähän ehkä ujoa touhua, mutta kyllä se sitten siitä ihan hyvin lähti. Sulla on tosiaan tuolla junnuaikoina, niin yksi kausi 14-15 oot käynyt Tapparan U17 joukkuessa ja saman tien patu A-rintaa. Mutta muuten ihan tuolla KPK:ssa, eli Koillis-Pirkan kiekossa, niin kun sulla on tuo yksi kausi tuolta niin kuin NS-laadukkaasta urheilutoiminnasta ja sitten muuten tuommoisen vähän niin kuin harrasteluseuran
tai näin ainakin ulkopuoliselle vaikuttaa se, niin miten se erosi esimerkiksi toi Tappara-kausi versus noi KPK-kauet, niin oliko treenimäärässä eroa tai vai onko se siellä KPK:ssakin semmoista, että yritetään niin tehdä kaikki tosi laadukkaasti, vai onko se vaan harrastelu? No kyllä se varmaan on harrastelu, mutta silloin oltiin muutenkin vielä, no ainakin ennen sitä varsinkin oltiin niin nuoria, että ja treenei oli semmoinen 3 kertaa viikossa, että ei siellä niin kuin silleen, että Tampereen, että oli sitten käytännössä ihan joka päivä, ja kyllähän se varmaan se kesäreeni oli aika, mitä se silloin varmaan, että koulut oli vielä käynyt, sitten silloin toukokuussa varmaan alkoi muistaakseni joskus ne kesäreenit, ja sitten niin kuin Mäntästä vielä kuljettiin, meitä oli pari muuta, mänttäläistä oli siinä mukana kanssa, mutta kuljettiin sieltä, että kyllä se oli aika monen shokki varmaan nuorelle, että ei ihan hirveästi ollut ehkä reenattu ennen sitä, ja varsinkaan tehty mitään ns. Fysiikkareeniä, niin kyllä siinä oltiin vähän ja pyristeltiin niin sanotusti. No sieltä pyristeltiin sieltä Tapparasta sitten takaisin KPK:hon, niin mikä tässä oli sitten se ratkaisu? Koska ihan ainakin nyt, jos pisteitä katsoo, tietenkään ne ei kerro kaikkea, mutta et se nyt siellä varmaan se Tapparaskaan ihan jalkoihin jäänyt, niin mutta mikä oli sitten se syy, että eikö sua vaan kiinnostanut jääkiekko tuossa kohtaa, vai mikä se oli niin kuin syy, että palasit sinne? No joo, kyllä se ihan ok kausi oli silleen, että ei siinä ihan hyvin meni, mutta sitten oli ne B-junnuja, tai seuraavauksista U18 tryoutit oli Tapparan, niin mulla murtu muistaakseni solisluu siinä, niissä tryoutti siinä pelin jäällä, vaan mikä nyt olikaan siellä, niin sitten ei mua valittu sitten siihen joukkueeseen, niin en mä sitten nähnyt mitään syytä jäädä sinne sitten vähän niin kuin harrasti kiekkoa pelaamaan, että ajattelin ja asua niin kuin itsekseen sit, tai niin kuin Tampereella turhaa. Sitten ajattelin, että no varmaan parasta tulla takaisin Mänttään. Miten hei, äijä sanoi, että sulla on solisluu murtunut, mullakin siis on ja se vaivaa edelleen, siitä on varmaan joku 4 vuotta, kun se on leikattu, niin miten, siis vaivaako se sulla yhtään enää? Ei sitä leikattukaan, että muistaakseni kanto sille vaan siihen annettiin. Tuommoinen pieni, ei se nyt ihan samanlainen ole kuin toi toisen puolen solisluu, mutta tuommoinen vähän tuommoinen pieni törrötys siinä, mutta ei se ole mitenkään vaivannut. Tässä tämmöinen sivullisen huomio, että toiseen solisluu meni tuommoisena teini-ikäisenä ja toisen noin 40-vuotiaana, niin siinä on ihan pieni ero siinä luutumisessa sun muussa. Että mutta sitten sä pelasit jo silloin seuraavalla kaudella sitten kuitenkin, no sä pelasit muun muassa KPK:ssa U17 sitten Suomi-sarja, joka on tiedän kyllä, että se on niinku aika tasotonta jo se peli siinä, mutta sä oot tehnyt 12 peliin 52 pistettä, joka on aika paljon. Mutta pelasit myös samalla kaudella sitten jo KPK on edustuksessa kakkosdivisioonaa muutaman pelin ja KPK on kakkosjoukkueessa kolmosdivisioonaa, eli kyllä sä oot niinku ikäiseksi ollut tuolloin niin kuin selvästi kuitenkin hyvä pelaaja, niin oliko se, niin kuin, koska tuosta meni sitten, ootas nyt, jos mä lasken, niin 1, 2, 3 vuotta vielä tuosta, niin sä oot höntsäillyt tuolla vielä 18-19 vuodellakin vaan tuolla KPK:n kakkosdivarijoukkuessa muun muassa 24 ottelua tällä viimeisellä kaudella 48 pistettä, eli ujot tasan 2 pistettä per peli ja ilmeisesti puolustajan paikalta nämäkin, niin missä kohtaa, oliko se tuo sitten, kun sä niin kuin tajusit, että okei, että ehkä tässä nyt voisi ollakin jotain muuta kuin pelkkää höntsäystä täällä kotipitäjässä? No joo, kyllä mä nyt varmaan junnusta asti ollut silleen, tai paljon, mä oon kesällä aina pelannut futista ennen kuin sitten lähti sinne Tampereelle. Että silleen, että aina on pelannut kaiken maailman pelejä ja ollaan pelattu pihapelejä, että oon mä niin kuin silleen ja ulkojäällä käynyt, että jotenkin aika ehkä nopeammin kuin monella muulla niin tarttunut semmoiset pelitaidot, tuntuu, että ehkä aina ollut ja aina tykännyt pelata, niin ollut semmoiset pelitaidot pallopeleihin, niin ehkä ne on sitten ollut aina, mutta joo, kyllä mä niin kuin siinä, kyllä mulla niin kuin friendit ja läheiset ja silleen on niin kuin sanoa, että varmaan kannattaisi niin kuin käydä vähän kokeilemaan jossain muualla, että voisi olla jotain käyttöä.
käyttöön. Ja kyllä mä siinä muistaakseni, no just toi sit se 19 jälkeen tai se kesä, niin mä silloin muistaakseni ja sitä edellinen kesä, mä kävin siinä parin kesänä, mä kävin kyllä niin kuin Nokialla, niin kuin Suomisarjajäillä, Pyryjäillä kesällä vähän kattelee, että mikä homma, mutta en mä sitten sinne ikinä mennyt kanssa, mutta joo, varsinkin toi vikakausi, muistaakseni silloin KPK:ssa, niin sitten meillä oli siinä, kun meillä oli sitten valmentaja, niin sillä oli ehkä, se oli vähän, tai on tietoa noista niin kuin ns. Fysiikkavalmennuksista ja tollaista, niin kyllä mä silloin vähän enemmän sillain reenasin vähän ehkä enemmän silleen tavoitteellisesti, että voisi vähän koettaa fysiikkaa parantaa ja et jos pystyisi sitten pelaamaan jossain muualla, mutta kyllä siinä aina tuli jatkuvasti vähän tuli frendeiltä ja silleen, että vähän ehkä potki eteenpäin ja muutenkin läheisiltä, mutta ehkä se vikakausi oli semmoinen viimeinen niitti ehkä. Miten toi, mä muistan, että sä oot sanonut jossain haastattelussa sit KPK-ajasta, että treenailtiin muutaman kerran viikossa sitten pelit ja sitten käytiin vähän juhlimassa, niin vieläkö käydään ihan samaan tahtiin juhlimassa vai miten menee? Ei, no itse ei kyllä hirveästi enää, ei tule kyllä käytyä, että aika harvassa ne on, että jos jotain sauna-iltaa koko joukkueella, niin silloin tulee varmaan käytyä, mutta ja kesällä on jotain viikonloppuja, juhannusta ja tollaista, mutta ei kyllä itse ihan kauheasti enää tuu juhlittua, vaikka ei tässä vielä ihan kauhean vanhoja ehkä olla. Niin, ja varmaan toi liigatoiminta kuitenkin vähän erilaista, etteipä siellä niinku kannatakaan käydä juhlimassa jää jälkeen saman tein. Joo, kyllä. Joo, tuosta on pakko vielä kysyä tuosta, kun sitten menit Keupaan. Keupassa pelasit sitten seuraavalla kaudella Mestistä, niin miten paljon siellä, miten sut otettiin vastaan ja kuinka paljon, koska niin kuin mä itse kun innostuin noita alasarjoja ja pelaan tuossa 10 vuotta sitten oltua niin pitkään pelaamatta jääkiekkoa ja on nähnyt sitten paljon siellä semmoisia nuoria jätkiä, josta niin kuin just tavallaan näkee tuolla kakkosdivarissa tai Suomisarjassa, että niin kuin on nähnyt tosi monta semmoista, että vitsi kun tuo niin kuin tajuaisi, että siinä on edelleen tosi iso mahdollisuus, että se on niin kuin 20 tai 19 tai jotain, niin, että tuolla jätkellä olisi vielä, jos se nyt pari vuotta tuossa niin kuin jaksaisi tehdä duunia, niin se olisi liigapelaaja. Nämä on totta kai, niin kuin moni on myös todella paljon sitä mieltä, mä tiedän, että on paljon sitä porukkaa, jotka on sitä mieltä, että jos et sä ole käynyt sitä laadukkaan liigajoukkueen junnukoulua läpi, niin et sä sieltä tuu. Sä oot nyt hyvä esimerkki siitä, että sieltä voi tulla. Niin minkälainen vastaanotto sulla oli? Oliko siellä niinku epäilijöitä, että no tuo on jostain niinku, ihan niinku kaljaliikoista tullut tuo jätkä, että ei tuolla ole mitään käyttöä? Vai miten sut otettiin Keuvassa vastaan? No joo, hyvin. Ei mulla niin, ei ainakaan kukaan tullut. En mä ainakaan silleen huomannut, että olisi mitään kuppikunta tai semmoista syrjimishommaa tai sellaista ollut. Mutta aika hissuksenhan siellä itsekin oli silleen, että ei siellä nyt ihan hirveästi äänessä oltu tai niin kuin hirveätä numeroa tehty, että koitettiin siinä tehdä reenata ja tehdä asioita hyviä ja sitten jos vaikka pääsisi pelaamaan ja silleen, että ja sitten siitä vähän ehkä vähän silleen jonkinlaisella takaportilla pääsinkin, että pari pakkia siitä niin kuin tippu pois, että mä olisin muuten ollut, että kun mä olin tryoutilla, että siinä oli niin kuin, olisiko siinä ollut 8 pakkia jo tavallaan mun eessä, että siitä niinku pari tippu pois, niin sitten mä olin vähän niinku semmoinen 7-8 pakki, että mä pääsin vähän silleenkin takaportille mukaan. Mutta ihan hyvin kyllä otettiin, että ei siinä ainakaan kukaan tullut suoraan sanoa mitään. No miten sitten tuosta, kun tietää, että Mestissä ei nykyään niinku suoranaisesti, jos et sä niinku haaveile vielä isommasta, niin se ei niinku kovin montaa vuotta ole nuorille jätkille niinku sinä, niin vielä se on ihan niinku hyvä paikka, mutta kun siellä tienaa niin huonosti näinä päivinä, niin missä kohtaa sä sit niin kun aloit tehdä silleen tai miettiä sitä asiaa, että okei, tästä voidaan mennä vielä eteenpäin? Varmaan niin kuin no siinä oli niitä koronavuosia kanssa välissä, tai no eka kausi mulla niin kuin se kausihan niin kuin ei pelattu playereita, kun tuli korona ja
Sitten seuraava kausi oli sitä, että ei palattu katsojille ja palattiin jotain kolmea joukkuetta vastaan, joku 58 peliä varmaan. Ja sitten oli niitä lomautuksia silloin meillä Mestiksessä, että sitten siinä välillä vähän niin kuin ehkä lopahti niin kuin, tavallaan toi kiinnostus jääkiekkoon ja se oli vähän sellaista, niin kuin, että mitähän tästäkin nyt tulee, kun ei sitä hirveästi käteenkään jäänyt ja sellaista, mutta no sitten sen jälkeen se vika keupakausi, niin sitten se oli niin kuin ihan hyvä ja pääs olemaan niin kuin ennäs ihan ykkös-kakkospakki, sinne palasi hyvin ja sitten varmaan sitten siinä vaiheessa, kun teki Espoo se diili ja sitten pääsi sinne ja sitten kun koko kausi menee hyvin, niin sitten siinä vaiheessa ehkä niin kuin viimeistään tajusi, että kai tästä voisi ihan vaikka liigassakin pelata. Nohan tuo Espoon kausihan oli siis ihan jäätävä, tuossahan on pelattu niin kuin Mestis sitten läpi, niin siellä sitten niin viimeistään varmaan tuntui, että homma toimii ja lähti kulkemaan. Joo, kyllä. Kyllä se oli ihan, siinä vähän osui kaikki kohdalle, että kiekko meni pussiin. Miten tuosta, kun sä teit Espoon sen diilin, niin oliko se niinku taloudellisesti semmoinen, että sinne niinku kannatti lähteä? Koska et sä varmaan tuossakaan vaiheessa kuitenkaan niinku vielä ollut sillä, että okei, mä oon ensi vuonna liigassa ja ensi vuonna maajoukkuessa. Että kyllä se varmaan silti näytti vielä aika niinku kaukaiselta tietyllä tavalla. Niin oliko se niinku, minkälaista rahaa Espoo pystyi maksamaan? No kyllä niinku, ei se nyt mitään. Että kyllä mä niinku olisin duunista. Jos olisin duuniin mennyt, niin olisin enemmän saanut. Mm-hmm. Enemmän saanut, mutta niin kuin, että mä sain ihan riittävän ja pystyin, niin kuin, että ei mun kumminkaan kauden aikaa, en mä hirveästi silleen rahaa käytä, ettei se silleen ongelma ollut. Ja sitten mä olin kyllä niin kuin ihan kesäduunis kävin niin kuin monina, tai aikaisemminkin kesinä, ja niin kuin moni tekee muutenkin Mestiksessä, mutta niin kuin, et eihän sillä niinku pitkällä tähtäimellä ei sillä niinku olisi säästänyt mihinkään, mutta mä nyt ajattelin, että se on ihan noin niin ihan hyvä tarpeeksi hyvä diili, että sillä kyllä pärjää, että kyllä sillä joku sen vuoden voi tuossa pelata ja katsoa mitä sitten, onko jotain rahallisempia tarjolla. Missä Ati oli kesätöissä tuohon aikaan? Mäntäs museo, Serlakkius museo. Okei. Aika kova, museovahti. Kyllä, joku sellainen. No ja nyt voi kaikki hyvällä hyvin sanoa, että onneksi lähit. Koska... Joo, kyllä. Ja tuossa voidaan kuuntelijalle sanoa, että tosiaan toi Espoon kausi, niin 51 peliä runkosarjassa, 23 maalia, 35 syöttöä, 58 pistettä. 51 peliä. Eikö se ollut Mestiksen pakkien pisteennätys? Taisi se olla. Kyllä. Mm. Se, niin kuin sanoin, läpi pelattu. Pelas läpi. Jälki on jätetty, kyllä. Miten sitten, miten toi diili tuonne Sporttiin syntyi? Pitikö käydä tryouteilla vai saitko ihan noilla Mestiksen dominointinäytöillä? No, olisiko se tammikuussa, ne oli niin kuin sitten sopimuksen kanssa tavallaan yhteydessä ja sitten hetki vähän keskusteltiin diilistä ja muistaakseni jossain helmikuun vaiheella niin kuin tehtiin sopimus ja sitten siinä oli niin kuin se toi tavallaan kesäaika, että niin kuin elokuun loppuun asti on niin kuin tryouttiin, että mutta sitten ne meni ihan hyvin ne harkkapelit ja silleen, niin sitten hyvät niin käyttivät tryoutiin ja silleen. Miten, missä vaiheessa sulla tuli agentti mukaan vai hoidatko edelleen diilit itse? Vikalla keupakaudella tuli. Joo. Niin siinä kevätpuolella. Joo, niin mä ajattelinkin, että vielä KPK:ssa niin ei ole hirveän moni agentti soitellut. Ei joo. Kyllä. Hei, pakko vielä tuosta kysyä. Silloin oot tullut tuolta puskista tonne ja sanoit, että olit hiilijainen, etkä yrittänyt tehdä itsestä hirveästi numeroa ja näin, niin minkälainen pelaaja sä oot nykypäivänä tuolla kopissa? No kyllä mä oon semmonen, kyllä mä sitten, kun mä oppii tuntee äijät ja silleen, niin kyllä mä sitten sit oon niin semmonen ihan
En mä nyt varmaan äänekkään joo, mutta en mä nyt ole sellainen hiljaisinkaan, että varmaan semmoinen ihan keskikasti äijä äänekkyyden kannalta, mutta alkuun varsinkin, jos on vähän tuntemattomia äijiä tai silleen, niin sitten ehkä vähän on semmoinen varovaisempi, mutta ihan semmoinen perusäänekäs. Miten mennään sitten nyt vähän tähän, eli nyt vuosi Vaasassa, tai ensimmäinen kausi Vaasassa käynnissä, ja niin minkälainen porukka te olette niin kuin hetkittäin pelannut todellakin hyvin ja taistelette siellä vielä ihan playeripaikoista ja muuta, niin minkälainen joukkue siellä on, ja teillä on tosiaan paljon ulkomaalaisia, niin ketkä siellä on niin kuin kopissa semmoisia liidereitä? Kyllä varmaan liidereen tietenkin Risko, Eki on ihan siinä, Stolberi. Kyllä siellä niin kuin äänekkäitä äijä on, että voi olla, että välillä niin on vähän ehkä suomalaisten kesken puhuu vähän suomea ja sitten ruotsalaiset ehkä välillä vähän puhuu enemmän ruotsalaisten kanssa, mutta kyllä mä sanoisin, että meillä on ihan hyvä meininki sinne ja hyvä ilmapiiri, että ja englantia oppii, niin se on myös hyvä. Niin se on kolmikielinen joukko. Mä just menisin kysyä, että kuuluuko siellä enemmän suomea vai ruotsia, puhutaanko kopissa. Mutta se on varmaan aika 50-50. Nyt on aika harvinainen, ei varmaan niin kuin monessa jengissä ole. Olin kysymässä että kun esimerkiksi Jukureissa oli Jokisen koppikieli, vaikka on suomalainen valmentaja eniten suomalaisia, niin siellä on englanti koppikielenä, niin millä kielellä siellä Duffa dominoi? Kyllä se suomella menee, vähän tulkkaillaan. Hei, mitä sä kuvailisit tämän kautta tähän mennessä, 37 peliä, 48 pistettä, ja niin kuin Juho sanoi, niin jatkopeleistä taistellaan, niin minkälainen sulla on fiilis kaudesta joukkueena tähän mennessä? No, ehkä vähän vähemmän pisteitä, mitä niin kuin ehkä noilla peliesityksillä voisi olla, mutta kaikki pelit on tiukkoja, niin sitten melkeinpä kaikki pelit on, niin kuin, on silleen tiukkoja, että ei olla pystytty syystä tai toisesta niitä aina kääntää, että joissain peleissä ollaan niin kuin hallittu peliä ja päästetty vähän ilmaisia maaleja ja sitten oma maalinteko on ollut paikkapaikoja aika hankalaa, niin et kyllä mä sanoisin, että me niin kuin kokonaisuudessa ollaan ihan positiivisesti pelattu, mutta pisteitä on vähän liian vähän. Pakkohan meidän nyt sitten kuitenkin, teillä on tosiaan jo tuossa mainittiinkin Risto Duffa, äärimmäisen jopa kiistelty ja siis mielenkiintoinen persoona, pitkään ollut suomalaisessa jääkiekossa mukana, niin kerropa nyt joku hyvä tarina Ripa Duffasta. Vai hyvä tarina. Risto on ainakin lehdistötilaisuuksia dominoinut tälläkin kaudella aika kiitettävästi. Ja minkälainen, uskallatko mennä juttelemaan sille, vai minkälainen suhde sulla on Ripaan? Kyllä sitä voi mennä. Kyllä sitä voi mennä juttelemaan, että ihan hyvää jerryä kyllä lähtee, että mutta voi olla myös, että ollaan vähän eri aikakausilta, niin en tiedä, onko välttämättä aina ihan samanlaisia puheenaiheita välttämättä, mutta tai kiinnostuksen aiheita, mutta ihan hyvin tulee toimeen. Siis mulla on semmoinen kuva Risto Duffasta, että jos sen kanssa menisi niin kuin jutteleen tälleen, totta kai varmasti jos tuntee paremmin, mutta siis mulla on vähän semmoinen, että siitä ei oikein niin kuin ota millään mitään selkoa, että onko se lintu vai kala se äijä, ja niin kuin onko se tosissaan, kun se jotain sanoo vai eikö se ole, että niin kuin todella hankala lukea mun mielestä sitä ihmistä näin tälleen, kun en ole koskaan tavannut, mutta vaan nähnyt mediassa, niin pitääkö toi paikkansa? Kyllä se voisi varmasti pitää, että aika paljon varmaan aiheesta kuin aiheesta, niin jonkinlainen tarina varmaan löytyy tai omakohtainen kokemus, että kyllä siinä niin kuin ainakin tietoa ja kokemusta löytyy. Että. Ja se on jotenkin hieno hahmo, että vaikka se heittää niin kuin ihan läskiksi jonkun värin, niin se vetää sen ihan pokalla, niin se, jotenkin niin, se on niin tyylikäs, että se ei, niin kuin, ei hetkää otakaan, vaikka mitä sieltä suusta tulee, olisi naamaa ihan peruslukemin. Kyllä. Hei, nopeasti vielä tästä. Tosiaan tämä sun tarina, tuhkimo tarina melkein voidaan sanoa tässä vaiheessa, niin sai
tänä syksynä sitten upean tämmöisen. Puhutaan kuitenkin vielä välietapista, niin maajoukkue kutsu. Kuvaile sitä, miltä se tuntui, kun Jukka Jalonen soittaa. Se jossain taisi sanoakin, että sä luulit ensin, että joku kusettaa tai jotain. Oliko se näin? Ei se kai ihan, että kyllä mä olin saanut pienen varoituksen ennen sitä soittoa. Et osasin niin kuin odottaa, että siinä päivänä, kun se tulee, todennäköisesti tulee, mutta joo, kyllähän se aika varmaan niin kuin parhaiten kuvaa, että aika absurdi homma, että niin eipä sitä ennen kauden alkua tai vielä alkukaudestakaan niin kuin oikein ajatellut millään tavalla, että voisi vaikka EHT:llä pelata maajoukkueessa, ja sitten vaikka niinku alkoi niinku menee ihan hyvinkin siinä alkukaudesta ja niinku pistettä tuli aika hyvin, niin ei sitä siltikään niinku kyllä ajatellut, että nyt että se voisi siltikään olla mahdollista, että saatikaan ennen kauden alkuun, niin ei nyt käynyt mielessäkään. Miten sitten, kun sait laittaa sen ensimmäistä kertaa sen paidan päälle ja lähteä sinne jäälle, niin mikä fiilis siinä? Ja oliko niinku enemmän perhosia vattan pohjassa kuin normaali pelissä? No kyllä siinä oli, että kai siinä vähän eka peli tärräs, että välillä unohti vähän mitä luistellaan ja kiekon pomppi, mutta ihan hyvin se meni sitten loppupeleissä. Hieno tarina ja hieno välietappi. Mä vielä tämän verran kysyn, että minkälainen palaute tuli tästä esiintymisestä, niin mitä Jukka antaako Jukka niin kuin näistä sitten tämmöisen jonkun henkilökohtaisen palautteen, että miten meni? No, joo, kyllä sitten turnauksen jälkeen pieni semmoinen riikäpilo jokaisen pelaajan kanssa. Et ihan positiivinen oli palaute ja oli niin kuin ihan tyytyväinen siihen, miten esiinnyi. Että samoin kuin itsekin, että oli niin hyvä kokemus ja vähän päästä kokeilemaan Euroopan parhaimpia pelaajia vastaan, niin ihan mallikkaasti meni. Eli jäi semmoinen kokemus, että tämä ei ollut tässä, että täältä tullaan vielä. Nälkää jäi. Kyllä. No siitä voidaankin mennä sitten oikeastaan meidän viimeiseen kysymykseen, eli Juhani on tuolta Kikkapankista keksinyt jotain vielä, mutta pakkohan meidän nyt kysyä tietysti sitten, että mistä sä nyt haaveilet, kun tilanteet on tässä parin viime vuoden aikana muuttunut aika radikaalisti tuonne sun uran kannalta, niin missä sä näet itse nyt vaikka 5 vuoden päästä? No, en mä sitä ehkä, ei niin kuin silleen ehkä jotain tiettyä konkreettista ole, mutta kyllä mä nyt haluaisin, että voisi niin kuin ihan, no tietenkin parantaa peliä koko ajan ja olla niin kuin ihan kärkipelaajia Euroopan kärkisarjoissa tai sitten en mä nyt pahitteeksikaan pistäisi, että jos vaikka niin Pohjois-Amerikkaan pääsisi, mutta nyt ainakin, kyllä se nyt ainakin tavoite on, että Euroopassa olisi ihan kärkipelaajia 5 vuoden päästä. Niin ja eihän siihen niin kauan mene, että NRS, jos se samaa tahtia menee, niin olisiko ensi kaudella Pohjois-Amerikkaan? Jatkuukohan niin, sille? Jos kato jatkumoa tulee tuohon. Niin. Kyllä. Mutta hei, on mulla Kikkapankissa vielä pari kyssäriä. No, kyllä, täältä kyllä löytyy. Eli meidän Liikaman podcastin Gallup-kyssärit. Pari Gallup-kyssäriä. Missä on äijän mielestä Liikan ärsyttävin vieras yleisö? Niin kauheasti ei ole vielä kokemusta kaikista niin vieraspaikoista, niin ei ole ehkä semmoista. Ekana tulee mieleen ehkä, että Pori. Se tulee monelle. Se on hyvä vastaus. Moni on myös sanonut sen, että siitä tavallaan syttyy itse kuitenkin. Niin miten sä koet sen? Alkaako se ahistaa, kun ne huutaa, vai tuleeko vaan enemmän semmoinen, että mä näytän teille sätänä? No en mä tiedä. Ei sitä ehkä hirveästi siinä peliaikana, en mä ainakaan itse sitä hirveästi mieti, että mulle se on ihan sama. Niin mä tässä palataan tuonne, niin mä just rupesin, tuli mieleen tuon naureskelin silloin, kun itse tosiaan noita alasarjoja kairannut, ja sitten kun porukka alkoi valittaa
valittaa silloin, kun tuli toi korona, että joutuu pelaamaan tyhjille halleille, niin miten vaan pysty siihen heittämään, niin kuin sinäkin, että hei, tuttua huttua, että ei siinä ole mitään eroa entiseen. Niin. Kyllä. Joo, sitten toinen niin galluppikyssäri, eli kuka on sun mielestä liigan kovin trash-tolkkai? Onko tämmöisestä kokemusta? Kuka tulisi niin kuin jerryttää, ärsyttää ja värjäile peliaikana? No en mä tiedä. Mä en ehkä itse loppupeleissä hirveästi ehkä tota noin niin. Siinä en mä tiedä kovin, mutta ainakin eniten äänessä, mitä mä oon kuullut, niin on Joensuu. Ja Poriin meni sekin. Kyllä. Kyllä. Laitetaan Jesselle piste tän. Jessehän se ilmoitti, että pelit loppuu tähän kauteen. Että siitäkin justiin mainittiin tässäkin jaksossa tuossa ennen kuin otettiin sut eetteriin, että ikävä jää tommosia persoonia, noita kaipaa aina. Mm. Sitten on Gallupin viimeinen ja ehkä tärkein kysymys. Missä on sun mielestä liigan paras parkkipaikka? Mitä tarkoitetaan tällä kysymyksellä? Bussiparkkipaikka? No siitä on moni, jotka on miettinyt, missä voi käydä vaikka potkifudista tai lyhyt matka koppiin tai hallille. Tai ihan, tämä on ihan niin kuin paras parkkipaikka. Siinä on aikamoista variaatio ollut tässä vastauksessa. On. Kyllä mä sanoisin, että Vaasassa on aika hyvä. Kotiinpäivät ei ole koskaan väärin. Se me laitetaan. Miten muuten vielä nyt, kun tuosta kotiinpäivedosta, niin ootko hyvin kotiutunut Vaasaan? Onko kaupunkina kiva? On kiva, että mukavan pienet välimatkat ja ei ehkä sillä lailla liian isokaan, vaikka pelit mulle on varmaan niin väliä, että en mä hirveästi kyllä sit vapaa-ajalla missään pyörikään, että kotos olla viihdyn aika paljon, niin ei ole silleen mulle ehkä kaupungille väliä, mutta on kyllä tykännyt. Mikä on Vaasan tunnetuin rockbändi? Joku sanoi sitten Klamydia. No se on just nimenomaan Klamydia. Hieno löytö. En ole vielä keltään muuten, kun olen kysynyt tuosta, että mitä olet tykännyt kaupungista, niin semmoiselta pelaajalta, joka edelleen siellä asuu, niin kukaan ei ole vielä vastannut, että ihan paska. Siinä saattaisi joutua, mutta sitten jälkeenpäin joku on kyllä sanonut monestakin kaupungista, että ihan paska. Mutta hei, tässä kohtaa niin me päästetään sut valmistautuun seuraava ottelu. Se on tänä iltana teillä siellä. En nyt muista, Kalpaa vastaan. Kotipeli taisi olla. Niin erittäin isot tsempit. Me ollaan aina iloisia tämmöisistä, kun tulee tämmöisiä hienoja tarinoita. Kyllä. Mies päässyt tuolta todella erikoista reittiä parrasvaloihin. Niin toivotaan, että homma jatkuu hienosti ja toivotaan, että teidän pelit jatkuu vielä keväällä pitkään. Ja toivotaan, että törmätään näissä yhteyksissä uudemman kerran jossain vaiheessa. Jees, hyvä. Iso kiitos, kun pääsit vieraaksi. Kiitoksia. Palaamme kiitos. Aiheisiin. Hyvä. Moi. Moro. Sinne vilahti. Oli hauska. Oli miellyttävä oloinen nuori mies, tämä Atro Leppänen. Kyllä, ja tiesitkö, että Klamydian Vesku on myös kova Vaasasport-fani, käy paljon peleissä, kun seuraan Veskua Instassa. Tiesin kyllä tämän. Tiesitte. Tiesin. Joo, ties. Hienoa. No, hieno tarina tässä, ja me jatketaan kahden... Anteeksi, tuli röyhtäys. Tai siis tuommoinen, mikä tuo nyt hikkaus, joku jompikumpi. Juha, en enää tiedä, röyhtäisinkö vai hikkasin. Tuli tukehtumisen ja röyhtäyksen ja hikkaan hybridi. Hybrider. No niin. Eli hei. Kerron sitten, jos laitat sen, niin mitä pitää ihmisten tehdä. Joo, ja tosiaan kahden viikon päästä jatketaan ja silloin ynnätään yhteen totta kai liigan uusimmat käänteet ja sitten piipoletkähommia. Toivottavasti meillä on myös joku vieras silloin, esimerkiksi vaikka Havu Mäntymaa. Joo, ja käykääpäs kaikki vielä osallistumassa NHL-Vamin Instagramissa kisaan, josta voit voittaa liput vapaa-valintaiseen liigamatsiin itsellesi ja kaverillesi. Löytyy Pomin IG:stä. Kiitos, kun kuuntelitte. Tack ska du ha!